Hei, tervetuloa innovaatiotoiminnan käytännöt opintojakson testivideolle, testikappaleeksi. Joo. Kerrotko nimesi? Armi. Kerrotko ikäsi? 8. Sä halusit sanoa, että kohta 9. Kohta Niin? 9. Nyt sä pääset testaamaan tämmöistä uutta innovaatiota. Täällä olisi tämmöisiä pääsiäisyllätyksiä. Eiks niin, että säkin varmaan pääsiäisen oot ostanut pääsiäismunia? Joo. Mitäs mieltä sä oot niistä pääsiäismunan yllätyksistä? No ne on ihan kivoja. Ne on vaikea koota. Joo. Mitäs jos siellä munan sisällä olisi jotain muuta kuin semmonen tavallinen yllätys? No se olisi yllättävää ja kivaa. Okei. Jos sä otat vaikka sen toisen, mikä siinä on. Ja jos sä katot sitä ensin, niin millä se sun mielestä niin näyttää? Se kivan näköinen. Varmaan. Okei. Mikä siinä on kivan näköistä? No en mä tiedä. Okei. No sä voit avata sen. Se sisällä on siemeniä. Siellä on nyt osa tipahtanut. Sitten siellä on siemeniä ja tämän pussin sisällä on sitten multaa. Mitä sä oot mieltä siitä ideasta? Kiva idea. Olisiko kiva idea? Että vois kasvattaa omia kukkia. Ja niin kuin tähän vois laittaa ne siemenet ja mullan. Niin. Mitä sä ajattelet, että ostaisitko sä tollasen? Joo, Ostasit. todellakin. Jos olisi vaikka jonkun läheisen synttärit seuraavana vuonna, niin vois kasvattaa Joo, läheiselle. kyllä. Mitä sä maksasit tommosesta munasta, missä olisi multa ja sitten siinä olisi toi 3 euroa. 3 euroa? Okei. Mitä sä ajattelet, että esimerkiksi minkä ikäiset vois ostaa tällaisen? 6-vuotiaasta ylöspäin. Okei. Joo. Koska ne osaa varmaan jo kasvattaa jonkun verran. Koska niin kuin useissa eskarissakin on ne kevätkylvät. Ajatteleksä, että tähän tarvitsisi varmaan aikuisen apua? Tai ei varmaan kauheasti. Entäs olisiko se hyvä, että siinä olisi ohjeet mukana? No joo, vaikka. Mitä Jotkut siinä, lyhyet. joo, mitä siinä ohjeessa sun mielestä olisi hyvä olla? No niin kuin esim. Laita multa, no mikä tää on, kulhoon ja laita sitä vähän alle puolen väliin ja laita siemenet ja lisää multaa. Muista kastella. Joo. Ja varmaan sitten, että voisiko olla sekin, että millaisessa paikassa se viihtyy ja kuinka kosteet. Ja kuinka kauan. Joo. Kuinka kauan kestää kasvaa. Niin. Suurin piirtein. Onko sulla mielessä mitään kasvia, mikä olisi kiva, että sieltä tulisi? Joku kukka. Joo. Tai vaikka sokeriherne. Joo. Mitäs jos kävisi silleen, että sä ostasit tommosen munan ja se ei onnistuisi se kukan kasvattaminen, niin ostasit sä joskus silti seuraava ja kokeilisit uudestaan? Joo. Okei. Ja sä sanoitkin jo, että sä voisit antaa sen lahjaksikin jollekin. Joo. Olisiko se hyvä, että siinä on se multa mukana? Joo. Joo. No toi voi olla sulle vaikea ehkä kysymys tommonen, että jos se olisi tehty niinku käsityönä, eikä niinku koneella tavallaan sarjatuotantona, niin maksasitko se siitä enemmän esimerkiksi, jos sen olisi tehnyt joku ihminen? Joo. Okei. Tuleeko sulle mitään juttuja mieleen, mitä sä kehittäisit tätä niinku vielä eteenpäin? No tietenkin lisäämällä ne ohjeet siihen mukaan. Joo, niin tässä ei nyt niitä ollutkaan. Joo, hyvä. Kiitos.